Päivää. Näytän tämän Rolling Machine toiminnan käytännössä. Tämähän on tupakintekoväline. Tässä on jarru. Se pelaa näin, että kääntää tänne päin, niin se on kireämpää. Ja sitten kun kääntää taas tänne päin, niin se on löysällä. Mä oon pitänyt tuossa 2,5 ja ne on tullut semmoisen sopivan kireitä ja tähän käytetään hylsyjä ja normaali sätkätupakkia on käyttänyt ja tämä pyörii, tästä pyörii eteenpäin ja tästä taaksepäin. Tässä on aika kova meteli, mutta mä näytän kohta miten se käytännössä toimii. Tähän tarvitaan sitten tupakkia, jota on tuolla jo ja tuossa on ja se pitää olla mahdollisimman kuivaa ja sitten näitä hylsyjä ja kokeillaan. Tämä onnistuu. Tupakit tuonne. Sinne ei saa laittaa tietystikään liian paljon. Hylsy tuohon. Ja tuo kireysaste on tuossa. Näin, siitä tuli hyvä tupakki. Aika pätevä kone. Kiitoksia.